No niin, kun Voltairen henki liikkui Suomen yllä, miten tuo on mahdollista? No se menee taaksepäin sitten semmoiseen aikaan kuin Katariina toisen aikaan. Hän oli Venäjän keisarinna. Hänet nuorena tyttönä, saksalaisena prinsessana tuotiin Venäjälle ja hänet naitettiin Pietari kolmannen kanssa. Pietari kolmas oli syntynyt Venäjällä. Hän oli kylläkin Pietari ensimmäisen sukua, mutta hän oli kuitenkin kasvanut Saksassa. Ja hän oli aika mitätön mies kaiken kaikkiaan. Heidät naitettiin hyvin nuorena, mutta tämä oli hyvin lapsekas tämä Pietari kolmas. Avioliitto ei ollut alkuunkaan onnellinen, mutta jossakin vaiheessa kuitenkin Katariina toinen sai sitten pojan. Oliko se sitten tämän miehensä kanssa vai jonkun toisen kanssa, sitä ei kukaan varmuudella voi tietenkään tietää. Nimeltään Paul-niminen poika, ei Paavali. Ja tämä kasvoi sitten tämä Paavalikin siinä, mutta sitten vuonna 1763 tästä hänen miehestään Pietari kolmannesta päästettiin ilmat pois, eli eräissä juhlissa niin luultavasti pistettiin miekka hänen läpi ja sillä tavalla niin hän lakkasi elämästä. Ja Katariina toisesta tuli sitten varsin hyvä keisarinna Venäjälle. Hän oli tarmokas nainen, hän sai paljon hyvää aikaan, mutta hänellä oli tietenkin tässä kaikessa mukana jo sitten apuna näitä Venäjän ruhtinaita ja korkeita kenraaleja, sotilasvirkamiehiä ja niin edelleen, joiden avulla sitten tämä Pietari kolmas sitten murhattiin. No joka tapauksessa niin tämä oli hyvin sivistynyt henkilö, tämä Katariina toinen. Hän oli hyvin paljon kirjeenvaihdossa hyvin monen silloisen eurooppalaisen filosofin kanssa, muun muassa Voltairen ja Diderot ja monien muidenkin, hyvin ahkeraan. Ja näin ollen hän oli jatkuvasti yhteydessä Euroopan kaikkein syvimpään ja humaanimpaan sivistykseen. No sitten aikanaan hänen pojalleen, tälle Paavalille, syntyi sitten myöskin lapsia, aika montakin. Ja niistä ensimmäinen oli nimeltään Aleksanteri. Toinen oli Konstantin, kolmas oli Nikolai ja neljäs oli Mikael. Niitä tuli neljä kappaletta. Mutta tämän Aleksanteri kun syntyi, niin Katariina toinen otti hänet heti hoiviinsa. Jopa niin, että tämä äiti ei edes nähnyt sitä lasta, kun se otettiin pois sieltä ja tuotiin sinne Katariina toisen jopa työhuoneeseen. Siellä se oli niin, että hän pystyi koko ajan sitten seuraamaan sen pienen vauvan kehitystä. Ja kun se siitä vähän kasvoi sitten tämä Aleksanteri, niin sitten Katariina kutsutti kotiopettajan Sveitsistä opettamaan kaikkea hallitsijalle kuuluvaa inhimillisyyttä ja hyviä tapoja, sivistystä, kulttuuria tälle Aleksanterille. Ja tämä oli sitten Aleksanterin kanssa hyvin pitkään, oikeastaan koko hänen elinaikansa lähestulkoon. Ja siinä sitten, kun Katariina toisesta sitten aika jätti 1796, jos muistan oikein, niin hän olisi halunnut antaa vallan suoraan Aleksanterille, mutta hän hiukan myöhästyi siinä. Paperit oli jo valmiiksi allekirjoitusta vaille, mutta ne jäivät vielä auki. Ja näin ollen tästä hänen pojastaan Paavalista tuli muutamaksi vuodeksi keisari. Mutta hän oli myöskin sitten hallitsijana epäonnistunut. Hän ei ollut mitenkään erikoisen hyvä. Ja näin ollen sitten myöskin jälleen kerran niin kenraalit ja ruhtinaat päättivät, että semmoisesta on päästävä eroon, ja niin he yhtenä yönä tukahduttivat hänet sänkyynsä. Jolloin sitten Aleksanterista tuli siis Venäjän keisari nimellä Aleksanteri ensimmäinen
Tämä tapahtui vuonna 1801. Aleksanteri oli silloin 23-vuotias. No nyt hänellä oli kaikki tämä oppi sitten takanaan, mitä sitten Katariina oli hänelle opettanut ja tämä kotiopettaja. Mutta hän joutui sotanäyttämölle melkein välittömästi. Euroopassa riehui sotia siellä ja täällä ja Napoleon nousi vauhdilla valtaan. Ja näin ollen hän sitten kaksi suurta taistelua hävisikin Napoleonille. Mutta myöhemmin sitten vuonna 1807 kesäkuussa he sitten tapasivat Tilsitissä tuolla nykyisen Liettuan alueella. Ja siellä, koska kumpainenkaan ei voinut myöntää toisensa olevan mitenkään ylempi tai alempi, niin kumpainenkaan ei voinut mennä toisen luokse suoraan, vaan piti rakentaa lautta, joka ankkuroitiin keskelle sitä jokea siellä ja siihen sitten pystytettiin kaksi telttaa, toinen Napoleonille ja toinen Aleksanterille. Ja siellä he neuvottelivat, kahden kesken hyvin paljolti. Ja sitten vihdoin viimein, kun he olivat pari viikkoa neuvotelleet ja olivat päässeet kaikista asioista sopimukseen, niin 7.7.1807 he vihdoin viimein sitten sopivat lopullisesti kaikista niistä Euroopan rajoista, mitä olivat siinä tuumineet, ja Ruotsin jakamisesta. Taustalla oli semmoinenkin ajatus siinä sitten, kun Napoleonhan ei ollut mitenkään kovin korkeata sukua, hän ei ollut aatelinen lainkaan, tai hyvin alhaista aatelia, ja hänellä ei ollut mitään mahdollisuuksia päästä esimerkiksi Maltan ritarikuntaan, johon hän olisi kovasti halunnut päästä. Ja taas sinä vuonna oli sitten tammikuussa, niin Aleksanterista oli tullut kaikkien vapaamuurareiden ylin maailman mestari, koska Skottien Stuart-suku oli sammunut. Ja silloin Gottorpin suvun päämiehestä tuli sitten vapaamuurareiden maailmanmestari. Ja se Aleksanterista oli tullut sen vuoden tammi-helmikuussa. Ja näin ollen he olivat jokseenkin tasaväkisiä sitten neuvottelussa, vaikka Napoleon oli voittanut Aleksanterin, mutta Aleksanterilla oli niin paljon korkeampi asema. No sitten he tekivät siitä näitä sopimuksia, näistä Euroopan rajoista ne määriteltiin paljolti uusiksi. Mutta myöskin sitten tämä Ruotsi, joka oli ollut aikaisemmin hyvinkin vahva ja iso valtakunta, niin päättivät myöskin jakaa sen, koska Ruotsissa oli sitten kuningasasiat aivan hunningolla. Siellä ei ollut kuningasta kunnollista myöskään ollenkaan. Ja näin ollen Napoleonhan lähetti sitten tämän kreivi Bernadotten Ruotsiin kuninkaaksi. Ja ruotsalaiset olivat ilmeisesti varsin tyytyväisiä. Ja hänellä oli vielä tämmöinen täky, että hän maksaa Ruotsin sotavelat pois, jos ottavat tämän Bernadotten sinne. Ja se oli jo semmoinen täky, johon sitten hyvin velkainen Ruotsin valtio tarttui kiinni. Ja asia tuli sillä hoidetuksi. Hän sanoi sitten myöskin, että ota sinä nuo Ruotsin itäiset maakunnat, sanoi tälle Aleksanterille, että eihän niillä mitään tee. Ja Aleksanteri oli ensin vähän ilmeisesti kahden vaiheella, että mitä hän oikeastaan tekee sillä maalla, että kun siellä ei ole oikeastaan paljon mitään muuta kuin metsää ja metsäläisiä. Mutta sitten hän tuli ajatelleeksi kai, että Pietari on siinä lähellä ja se ehkä tarvitsee jossakin vaiheessa tulevaisuudessa vähän turvaa, joten Suomen rannikko siinä olisi varsin mainio paikka. Ja niin siinä sitten sopivat, että Suomesta tehdään eurooppalainen mallivaltio Amerikan mallin mukaan, jopa niin, että Suomeen perustetaan myöskin senaatti. Ja sopivat siinä näin sitten, että suomalaiset saavat pitää kaikki silloiset tapansa ja etunsa, uskontonsa, kielensä, rahansa, virkamiehensä, ihan kaiken, mitään ei tarvitse muuttaa. Ja niinpä sitten vuonna 1808 venäläiset joukot tulivat rajan yli ilman mitään sodanjulistusta, koska se ei ollut tarkoituskaan olla mikään sota. Eikä se paljon ollutkaan. He tulivat helmikuussa, joka katsottiin, että eihän herrasmiehet rupea sotimaan talvella hyvänen aika, kun on paljon lunta ja pakkasta ja sehän on ihan hirveetä. Eihän kukaan voi silloin sotia. Suomalaisetkin sotilaat, joita oli sitten kuitenkin jossakin, niin oli lähetetty kaikki koteihinsa valmiiksi talveksi, koska ei ollut mitään kasarmeja semmoisia,
niin isoja, missä niitä voi kaikkia pitää, eikä ollut ruokahuoltoa niille tietenkään, eikä muutakaan. Ja näin ollen se marssi Suomeen oli sitten kaiken kaikkiaan helppo. Ja kun tästä sitten aikanaan annettiin myöskin Viapurin komendantille, Grunstedtille, annettiin tieto tästä heidän sopimuksestaan, niin Grunstedt sitten antautui ja Aleksanteri sai Viapurin aivan ilmatteeksi haltuunsa sillä tavalla. No hän tietenkin palkitsi tämän sitten Grunstedtille sillä tavalla, että Grunstedtille myönnettiin hyvä eläke ja myöskin niin sanotusti kultainen kädenpuristus, jonka summaa emme tarkkaan tietenkään tiedä, mutta Grunstedt jäi asumaan sitten Herttoniemen kartanoon lopuksi jääkseen. Hän sai toki sitten Ruotsista kuoleman tuomion, mutta Aleksanteri pystyi sen sitten kuitenkin kumoamaan jollain tapaa Ruotsin kautta ja tämän Bernadotten kautta. No joka tapauksessa niin sitten Aleksanteri tosiaan sai Suomen siinä aika tavalla helposti ja sitten tuossa juuri 200 vuotta sitten vuoden 1809 maaliskuussa tapahtui sitten tämä juhlallinen vakuutus täällä Suomessa. Aleksanteri oli nämä vakuutuksen tavallaan antanut suullisesti jo edellisenä kesänä ja sitten syksyllä ja sitten Porvoossa kolmannen kerran, jossa hän siis lupasi kaikki nämä edut suomalaisille. Ja siis venäläiset sotajoukot, kun olivat tulleet Suomeen, niin he kohtelivat suomalaisia hyvin hienosti. Yhtään ainutta sellaista tapausta, jossa sotilaat olisivat olleet väkivaltaisia tai vieneet jotakin ruokaa tai muuta tavaraa ihmisiltä, semmoista ei tullut esille. Joten siitä oltiin erinomaisen tarkkoja. Ja näin elämä lähti täällä sitten jatkumaan hyvin mukavissa merkeissä. Ja voi sanoa, että siitä hetkestä lähtien, koska sitten Suomessa tiedettiin, että ei tarvitse myöskään mennä mihinkään sotiin mukaan, niin tämä voltairemainen henki asettui silloin Suomen ylle, jossa pysyi täällä oikeastaan koko sen autonomia ajan. Sillä tavalla, että kun näitä, hän oli antanut nämä vakuutukset näistä suomalaisten eduista, niin hän oli myöskin sanonut, että se koskee myöskin kaikkia hänen jälkeensä tulevia Venäjän keisareita, jotka kaikki tulevat olemaan myöskin suoraan Suomen suuriruhtinaita. Tässä oli kyllä ollut Aleksanterilla semmoinen ajatus, että hän olisi antanut Suomen kokonaan tälle seuraavaksi nuoremmalle veljelleen Konstantinille. Hän olisi antanut Suomen kokonaan omaksi suuriruhtinaskunnaksi ja vieläpä perinnölliseksi sellaiseksi. Mutta jostakin syystä tämä suunnitelma ei siinä sitten toteutunut. Ja sen takia Aleksanteri oli kuitenkin ottanut Suomen kokonaan omiin hoteisiinsa. Suomen asioita ei koskaan selvitetty minkään Venäjän ministeriön kautta tai minkään virkamiehen kautta, vaan asiat esiteltiin aina suoraan Aleksanterille. Sillä tavalla, koska juuri hän ajatteli, että silloin hän voi sitten luovuttaa tavallaan Suomen tälle Konstantinille. Mutta se nyt ei sitten toteutunut ja näin ollen sitten Aleksanteri jäi Suomen suuriruhtinaaksi. No sitten asiat etenivät hyvin. Aleksanteri joutui tuonne Eurooppaan vielä vähän sotimaan, mutta pääsi sieltä aikanaan myöskin sitten pois. Ja vuonna 1819 niin hän teki pitkän kolmiviikkoisen kiertomatkan täällä Suomessa. Hän jopa kiersi tuolta Kainuun kautta Ouluun ja sitten Turkuun ja Hämeenlinnaan ja Helsinkiin ja täällä pidettiin sitten suuret juhlat Aleksanterin päivänä silloin vuonna 1819. Hän oli käynyt Kajaanissakin katsomassa siellä linnan raunioita, koska hän tiesi, että siellä oli viimeinen suomalainen kuningas hallinnut. Ja sen takia se kiinnosti häntä ilmeisesti. Muutenhan niillä pelkillä raunioilla ei olisi ollut mitään merkitystä hänelle enää. Mutta tosiaan hän siellä kävi ja se oli vaivalloinen matka. Sinne piti mennä veneellä Oulujärveä pitkin ja siellä nousi kamala myrsky, olivat vähällä hukkua siellä ja sitten takaisinpäin tulivat sieltä metsäpolkuja pitkin. Tosi vaivalloinen matka, mutta kuitenkin hän teki tämän pitkän kiertomatkan 3 viikossa. Ja hän tosiaan totesi sitten tultuaan Helsinkiin ja kerrottuaan täällä sitten näille suomalaisille, että näkee, että suomalaiset eivät koskaan ole olleet orjia, kukaan ei matele hänen edessään. Ja näin ollen hän tunsi tosiaan, että täällä osattiin käyttäytyä hyvin ja fiksusti ja että Suomi ansaitsi sitten tämän aseman
tämmöisenä näin hyvin pidettynä maana, että Suomea kohdeltiin kuin silkkihansikkailla. Sitten kävi kuitenkin niin, että Aleksanteri, joka oli naimisissa jälleen erään saksalaisen prinsessan kanssa mennyt naimisiin, niin heillä ei tullut lapsia. Tai tuli kaksi tytärtä, mutta ne kuolivat molemmat nuorena. Poikia ei ollut perillisiä. Ja näin ollen siinä kävi näin, että vuonna 1825 hän meni lomalle tuonne Asovanmeren rannalle vaimonsa kanssa. Ja sieltä ilmoitettiin joulukuun ensimmäinen päivä, että Aleksanteri ensimmäinen oli kuollut. Kaikki ihmettelivät, miten se on mahdollista, kun hän oli täysissä voimissa ja hyvän näköinen silloin mennessään sinne, ja kukaan ei osannut kuvitella, että semmoinen mies voisi kuolla, ja vieläpä suokuumeeseen. No siellä näytettiin sitten erästä ruumista, niin tämmöistä jo vihertävässä kunnossa olevaa ruumista, niin näytettiin lääkäreille, että tässä on Aleksanteri. Eivät osanneet varmuudella sanoa, että onko se Aleksanteri, mutta saman kokoinen ja suunnilleen ehkä saman näköinen mies oli siinä sitten. Ja ulkomaisetkin lääkärit, 3 kappaletta, niin tutki häntä. No ei se mitään. Joka tapauksessa niin sitten arkku tuotiin sinne ja lähdettiin sitten viemään sitä arkkua sieltä Asovanmeren rannalta sitten Pietariin. Se oli tietenkin pitkä matka hevoskyydillä siihen aikaan. Ja oli ankara määräys, että sitä arkkua ei saa avata. Mutta kun se tuli Kieviin, niin Kievin arkkipiispa oli sitä mieltä, että täytyyhän nyt Aleksanterille pitää sielunmessu. Ja hän silloin pitää olla arkku auki. Ja hän sitten otti sen arkun auki siinä, mutta se oli tyhjä. Siinä ei ollutkaan mitään. Hän pelästyi kamalasti. Arkun kansi pistettiin kiinni eikä mitään sielunmessua pidetty. Lähdettiin viemään sitä edelleenkin Pietariin, Pietari Paavalin linnoituksen kirkkoon, missä se on tänäkin päivänä. Ja se on avattu siellä uudelleen vuonna 1920, jolloin se todettiin edelleenkin tyhjäksi. Joten se on tänäkin päivänä tyhjänä siellä. Aleksanteri ei ole siellä. No heti lähti tämmöisiä suuria spekulaatioita siitä, että mitä on tapahtunut. Minnekä Aleksanteri on mennyt? Onko hän mennyt jonnekin piiloon? Onko hän kadonnut vai jonnekin, vai onko hän tosiaankin kuollut? Kukaan ei tiennyt tätä. No sitten tässä on ollut semmoinen juoni takana. Otettiin eräs munkki tuolta Siperiasta, joka oli Aleksanterin kokoinen ja suunnilleen näköinenkin. Ja hänelle kerrottiin siinä jonkun aikaa sitten näitä Pietarin sisäpiirin asioita, joten tämä munkki tiesi niistä aika paljon, kun hän sitten vasta ehkä 10 vuoden kuluttua, 15 vuoden kuluttua rupesi kertomaan näitä tarinoita julkisesti, että hän se on, että hän on tämä Aleksanteri ensimmäinen mennyt piiloon sinne. Mutta miten ollakaan? Aleksanteri, kun oli silloin tullut sitten tänne Suomeen jo silloin 1809, niin hän tuli myöskin Helsinkiin ja hän tuli Bokin majataloon asumaan, koska se oli ainoa tämmöinen parempi majatalo, mihinkä saattoi kuninkaita majoittaa ja keisareita. Siellä tietenkin kauppias Bock itse oli nuori mies, suhtkoht nuori mies. Eihän Aleksanterikaan ollut vanha siinä ollenkaan, mutta tämä kauppias Bock joutui tietenkin sitten Aleksanterin palvelijaksi myöskin saunassa. Ja he tykästyivät toisiinsa kuulemma hyvinkin läheisesti. No mikä siinä, molemmat olivat suhtkoht nuoria, hyviä miehiä. Molemmat puhuivat englantia, sillä tavalla tulivat oikein hyvin toimeen keskenään. Ja näin ollen siinä kävi sitten niin, että vuonna 1816 niin Aleksanteri osti sen talon itselleen. Hän maksoi tälle kauppias Bockille siitä 9600 silloista markkaa. Minkälainen summa se on tänä päivänä, en osaa sanoa. Ja samalla hän antoi sitten tälle saksalaiselle arkkitehti Carl Ludwig Engelille tehtäväksi rakentaa siihen 3. kerros, se oli siihen aikaan ollut 2-kerroksinen, niin siihen 3. kerros, jonneka sitten juhlahuoneisto sinne ylös, ja se keskimmäinen kerros sitten Aleksanterille omaksi huoneistokseen. Ja pylväät siihen sitten eteen, ja siinä sitten joonialaiset kapiteelit siinä ylhäällä, niin kuin siinä on edelleenkin. Se on siinä kunnossa tänä päivänä, eli se on siihen asuun entistetty koko se talo ja myöskin se sisusta sieltä.
Ja sitten Aleksanteri tietysti matkusteli maailmalla paljon, mutta hän kävi Suomessa hyvin usein. Hän saattoi käydä monta kertaa vuodessa ja hän tuli aina tietenkin tähän Bokin majataloon myöskin. Ja no tällä rahalla sitten tämä kauppias Bok osti lisää maata itselleen. Hänellä oli iso tontti jo tuolla Snappertuunassa. Hänellä oli kaksikin tämmöistä tilaa, siellä Pärsön tila ja Strömsön saaritila, johon kuului toista sataa saarta. Hän osti vielä viereisen Veksäärin saaritilan, johon myöskin kuului toista sataa saarta, joten hän hallitsi aika suuria alueita siellä. Ja hän oli myöskin Oltermanni niillä seuduilla, joten hän oli tavallaan korkein virkamies siellä. No, tämä Aleksanteri oli siis kuollut, julistettu kuolleeksi silloin, että vuonna 1825. Miten ollakaan, jouluaattona sinä vuonna hän ilmestyy tämän kauppias Bokin luokse tuonne Pärsöön tilalle ja asettuu sinne. Ja hän kertoi, että hän oli pukeutunut siellä sitten jo siellä Asovanmeren rannalla, niin munkin kaapu on semmoinen myöskin huppu, joka peitti hänen kasvonsa melkein kokonaan ja oli musta parta sidottu hänen leukansa ja muutama kasakka lähti soutamaan häntä Suomeen. Hänellä ei ollut mitään mukana, ei ketään omasta väestään, ei vaimukaan. Vaimo lähti nimittäin sen arkun mukana Pietariin, mutta hän kuoli matkalla siinä sitten. Joka tapauksessa Aleksanteri tuli sitten tänne Suomeen ja asumaan tämän kauppias Bokin luona, joka nyt sitten ei enää ollut Helsingissä, vaan pysyi siellä Pärsön tilalla. Ja siinä sitten asui siellä hyvin pitkään, eli vuonna 1843 hän vasta muutti sitten sinne itse Strömsön saareen erääseen syytinkin mökkiin asumaan. Eli tämä Aleksanteri oli hyvin vaatimaton mies, hän oli vähän mystiikkaan taipuvainen, hän oli kuullut äidiltään, taikka tältä isoäidiltään, ja hän oli kuullut näitä tarinoita suomalaisista kuninkaista ja Suomen muinaisuudesta, kun Katariina II oli ollut niistä kiinnostunut. Hän oli tehnyt listaa Suomen muinaiskuninkaista. Ja näin ollen hän sitten kuunteli lisää tältä kauppias Bokilta näitä tarinoita. Ja sitten vasta niin vuonna 1854 vihittiin tuolla Viipurissa tämä kreikkalaiskatolinen upea katedraali käyttöön. Siinä oli kullatut sipulikupolit, kullattu ikonostaasi ja se oli oikein upea kerta kaikkiaan. Ja sen vihkiäiset oli sitten tuossa pääsiäisenä, tai oliko se pääsiäinen maaliskuun puolivälissä kuitenkin vuonna 1854. Ja siellä oli mukana sitten, sinne oli tullut sitten Nikolai ensimmäinen, joka oli sitten Aleksanterin jälkeen niin Venäjän keisarina ja Suomen suuriruhtinaana. Ja hänellä kaikki neljä poikansa oli siellä mukana myöskin. Ja he tapasivat sitten siellä, eli tämän Bokin poika Gustav Bokström oli reellä vienyt Aleksanterin sinne Viipuriin silloin 1854 tähän vihkiäisiin. Ja sieltä sitten Viipurista tämän vihkiäisten jälkeen, niin hänet sitten vietiin Valamon luostariin tuonne Laatokalle ja siellä hän eli sitten vielä vähän yli vuoden, kuoli sitten siellä ja haudattiin sinne. Eli siellä on yksi semmoinen salaperäinen hauta, joka aivan ilmeisesti on sitten tämän Aleksanterin hauta. Siinä ei kylläkään mitään lue Aleksanterista, mutta olen kuullut, että sieltä tiedetään kyllä, että se on Aleksanterin hauta. No joka tapauksessa niin tämä Voltairen henki säilyi edelleenkin Suomen yllä. Myöskin Nikolai ensimmäisen aikana. Mutta nyt kun oli
tullut tämä tilanne, että siis kun oli ajateltu Suomea tälle Konstantinille ja hän oli siitä kieltäytynyt, niin tämä sitten jäi Nikolaillekin niin, että vaikka Nikolai oli Venäjän keisari, niin hän oli myöskin Suomen suuriruhtinas. Hän ajatteli, että siinä on liikaa työtä hänelle. Häntä ei oltu oikeastaan mitenkään koulutettu hallitsijaksi. Tämähän tuli aivan yllättäen. Ja hän joutui siis sen takia, että Aleksanteri ensimmäisellä ei ollut poikia, ei ollut perillisiä. Siinä olisi tullut vaikea tilanne sitten myöhemmin. Niin hän lähetti sitten hyvän kamunsa ja ystävänsä niin Aleksander Menshikovin Suomeen kenraalikuvernööriksi. Ja sitten Nikolai ensimmäinen tuli kerran Suomeen 1833, jolloin joka käynnin tarkoituksena oikeastaan yksinomaan oli se, että hän antoi Suomen silloin tälle Aleksander Menshikoville. Hän nimitti tämän Menshikovin valtioruhtinaaksi ja hänen poikansa Vladimirin Suomen prinssiksi. Ja tästä käynnistä on meillä sitten kuitenkin tämmöinen muistomerkki tuolla kauppatorilla. Siellä on tämä keisarinnan kivi. Sehän on juuri sen käynnin muistoksi. Se paljastettiin sitten vuonna 1835, pari vuotta sen jälkeen, kun Nikolai oli täällä vaimonsa kanssa, Aleksandran kanssa ollut. Eli siinähän lukee sitten Aleksandra. Niin, ja siinä muistomerkissä on sikäli erikoista, että siinä on tekstiä vain latinaksi ja suomeksi, ei venäjäksi eikä ruotsiksi. Ja sitä ihmeteltiin hyvin kovasti, että miten se on mahdollista, miten näin on voitu tehdä. Mutta sitä ei olisikaan voitu tehdä muuten, mutta se on täytynyt olla Nikolain itsensä antama määräys. Näin on täällä Suomessakin tämä asia tulkittu. Mutta se on hyvin erikoinen. Kannattaa mennä katsomaan sen toisella puolella. Merelle päin on latinankielinen ja maalle päin on suomenkielinen teksti. Eikä yhtään sanaa ruotsia eikä venäjää siinä ole. No joka tapauksessa niin sitten tämä oli myöskin se syy siihen, että Suomessa ei sitten tämmöisen vähän sekavan tilanteen johdosta niin osattu sitten kutsua valtiopäiviäkään koolle lainkaan. Ja tilanne jatkui sitten, mutta sitten kun oli tämä Krimin sota, jossa sitten Venäjä sai selkänsä tuolla Krimillä, ja se sai selkänsä myöskin täällä, kun sitten ranskalais-englantilainen laivastojoukkue, laivasto tuli tänne Itämerelle ja Suomenlahdelle, tekivät täällä paljon pahoja, tuhosivat Bomarsundin linnakkeen ja pommittivat Viapuria. Kaikki meni mönkään ja tämä masensi sitten Nikolai ensimmäistä niin, että hän otti hengen itseltään. Hänen jälkeensä tuli sitten tietenkin Aleksanteri toinen, hänen poikansa, vanhin poikansa, niin hänestä tuli sitten keisari ja Suomen suuriruhtinas. Ensimmäisenä päivänä hän antoi potkut tälle Aleksander Menshikoville ja hänen pojalleen, että nyt häipykää täältä, te ette enää ole, että hän ottaa jälleen Suomen kokonaan omiin hoteisiinsa. Ja sen takia sitten kuitenkin vastaa 1863, kun se nyt oli, jolloin sitten seuraavan kerran vasta suomalaiset pistettiin yhteen kokoontumaan niin kuin valtiopäiville. Mutta tämä voltairemainen henki säilyi Suomen yllä edelleenkin. Aleksanteri toisen jälkeen tuli sitten Aleksanteri kolmas. Siinä piti tulla hänen poikansa Konstantin, mutta se... Nikolai jälleen, mutta tämä ei toteutunut, se Nikolai kuoli ja näin ollen sitten hänen poikansa, niin Aleksanteri, josta tuli Aleksanteri kolmas, niin tuli sitten valtaan ja hän oli julistanut heti valtaan tullessaan, että hänen aikanaan ei sitten Venäjällä sodita yhtään ainutta sotaa, ei julisteta mitään sotia minnekään. Ja hän oli sitten naimisissa tämän tanskalaisen prinsessa Dagmarin kanssa ja siellä puhuttiin heidän hovissaan sitten ruotsia. He kävivät Suomessa montakin kertaa ja tuolla Bokin suvun perheraamatun sivulla on yhdellä siellä takakannessa, niin siellä on merkinnät, milloin he kävivät Suomessa ja milloin he nimenomaan viettivät sitten lomaa siellä Bokin saaressa, siellä Strömsössä. Ja ne merkinnät on siinä perheraamatun kannessa edelleenkin.
Ja niin tämä kuitenkin jatkui lähestulkoon loppuun asti tämä Voltairen henki täällä Suomen yllä. Siinä tietysti oli pientä kärhämää siinä sitten vuosisadan vaihteen seutuvilla. Ja tuokin Bobrikov täällä murhattiin, mutta Suomella ei tullut siitäkään oikeastaan mitään sanktioita. Ei mitään. Tavallisesti niin olisi voinut ajatella, että sieltä olisi Venäjältä hyökänneet joukot tänne ja täällä olisi tehty vaikka mitä, mutta ei, mitään ei tapahtunut. Jostain kumman syystä. No, me tiedetään sitten, kuinka siinä loppujen lopuksi kävi, mutta näin ollen voi sanoa, että Suomea koko sen autonomian ajan kohdeltiin kuin silkkihansikkailla. Nämä Venäjän keisarit kaikki viettivät lomiaan täällä Suomessa hyvinkin paljon. Siitä on tehty ihan erikseen oma kirja, missä on kerrottu heidän näistä lomistaan täällä. He tunsivat tämän hyvin omaksi paikakseen. Suomen saaristohan on kaunis. Ja Pietarista oli tietenkin helppo laivoilla tulla tänne. Heillä oli aina sotalaivoja tietenkin mukana. Pitihän olla palveluskuntaa, ruokavaroja, jos on muuta, kun he tulivat tänne. Ja täällä he viettivät aikaa ja viihtyivät täällä Suomessa. Ja sitä perua tavallaan oli siihen loppuun asti, kunnes sitten tuli ensimmäinen maailmansota, johon sitten kaikki päättyi.